Oikeesti? Sä et voi kaivaa sitä. Moikka, mun nimi on Pauliina, tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Mä en oo kuvannut vlogia pitkään aikaan. Viimeksi silloin, kun me ollaan oltu Mikon kanssa Lofoteilla, eli viime video, käypä katsoa, jos ette ole käynyt katsomassa. Tässä on tapahtunut vaikka jos jonkinmoista. Mulla ei yksinkertaisesti oo ollut voimavaroja kuvata YouTube-videota. Mua ei oo huvittanut, koska mä oon ollut kipeä. 2.7. mulla alkoi kurkkukipu, jossa mun YouTube-videolla mä siitä sanonkin. Se sitten ylty. Mä ramppasin Ivalon TKs ja mä ramppasin Rovaniemellä sairaalassa sitä tutkituttamassa. Mä olin osastolla 3 vai 2 yötä. Tää sit ylty siihen pisteeseen, että mä oon viime viikon maanantaina, eli 2 viikkoa sitten apautunut nielurisäleikkauksessa. Että nyt pitäisi olla vaiva ohi. Koko viime viikko mä oon käytännössä nukkunut, koska ne oli, no ei ne hirveen kipeät ollut, mutta joo, mä syön kipulääkkeitä niin, että varmaan ne sit väsytti. Olisin tietysti varmaan ollut kipeämpi, jos en olisi syönyt niitä kipulääkkeitä. Diva! Mutta joo, se toipuminen meni kyllä aika hyvin. Muuta kuin, että mä olin tosi väsynyt, mä en jaksanut tehdä mitään. Mä käytännössä 80% päivästä vaan nukuin. Ja nyt tällä viikolla sitten tänään on perjantai, niin oon jo touhaillut tossa ulkona. Me ollaan tehty puuvaja ja sitten me ollaan tehty... Mun pitää varmaan tehdä tuolla pihalla semmonen kierros, koska me ollaan tehty täällä vaikka mitä. Niin mä näytän ne teille sitten hetken päästä. Mut joo, sitten täällä on käynyt Kriimillä tyttöystävä Anar astutuksessa. Elikkä lokakuun puolivälissä odotetaan koiranpentoja syntyväksi. Ne koiranpennut ei synny tänne meille, vaan tän Anarin kotiin. Eli sen Kriimin tyttöystävän kotiin. Ja toivottavasti sitten joulukuussa saatais pentuja siitä myöskin meille, sitten kun ne on luovutusikäisiä. Mutta ensin pitää nyt varmistaa, että siellä on edes pentuja. Unirytmi mulla on ihan sekaisin. Me ollaan herätty eilen 1:00 ja toissapäivänä 1:00 ja apaut koko ajan niin kun keskellä päivää, koska Mikko on ollut öisin kalastamassa ja mä oon nukkunut koko ajan, niin sitten tietenkin mä oon valvonut yöllä ja nukkunut myöhään aamulla. Ja nyt eilen toissa yönä ja viime yönä me ollaan oltu Mikon kanssa kalastamassa. Eilen yöllä tultiin joskus 5 aikaa ollaan alettu nukkuun. Ja mä sit heräsin 10:00. Me yritetään vähän nyt tasoittaa tätä unirytmiä, että tänään ei mennä enää yöksi kalastamaan. Koska Mikko lähtee maanantaina töihin. Se on nyt ollut kotona hoitamassa mua ja koiria, kun mä toivoin. Ja nyt sit mäkin palaan maanantaina oikeesti kunnolla töihin. Mä oon viimeksi ennen juhannusta treenannut. On niinku kaikki on ihan päälaillaan tällä hetkellä, mitä ne oli vaikka kesäkuussa. Elämä alkaa hymyilemään pikkuhiljaa, koska tää mun tauti on ohi. Se oli kyllä aika hirveä kuukauden sairastaa Mut nyt alkaa olla parempi. Kipulääkkeitä ei tarvi enää hirveän paljon syödä. Nyt mä ajattelin kokeilla tänään olla itse asiassa ilman. Joo, mut nyt me lähdetään hakemaan Mikolle vuokra-autoa, millä se pääsee maanantain lähtien töihin ja mä kuvailen mun päivää tänään. Okei, mä kerkeen ihan nopeasti esitellä näin, kun me lähdetään. Eli siis me ollaan tänne talon taakse rakennettu 2 tämmöstä tarhaa. Ja Diva on nyt täällä, koska se viihtyy se jostain syystä. No niin, se on vähän nyt, onko kuuma? Joo, mutta täällä on 2 tarhaa. Nää on niinku pentutarhoja kautta sitten vierastarhoja kautta ylimääräisiä tarhoja. Heitsenää. Täällä on vähän roskia vielä, mun pitää tänään viedä nää kaatopaikalle. Mut joo, tässä on puuvaja. Tää oli alun perin semmonen pressuvarasto, mut me vedettiin pressut veks, laitettiin hirsipaneelit ja sit me ollaan tehty siis puita ihan super paljon. Vihdoinkin tää on ollut oikein semmonen... Kattokaa minkälaisen kyltin mä tein. Tää on ollut oikein semmonen häpeäpilkku oikeesti täällä meillä tää puuvaja. Tai se pressuvarasto. Niin nyt on sitten kunnollinen puuvaja tommonen. Sena, me lähdetään hakemaan autoa, niin sä jäisit nyt tänne. Ai niin, ja Ivalon on saapunut taas Helle, vaikka on elokuun loppupuoli. En oo saanut treenattua koiriakaan. Pari kertaa ollaan käyty lenkillä tänä syksyllä. Mutta
mitään ottanut ilman jäätä. Toissa yönä oli +2, kun tultiin kalalta keskellä yötä kotiin, mutta emme nyt muutenkaan keskellä yötä lähde korjaamaan. No niin, Mikko sai auton. Let's go! Hepsulutei. Siitä kiiri. Täällä oli se yllättävää. Au. Priorisaatio. Priorisaatio. Jeesi prinsessa, hei. Äkin prinsessa. Kristallilahua, mennä sit tärit. Kristallilahua, mennä sit tärit. Kristalli huomenna 7 vuotta, Kristall, sulla on synttärit. Kriim, sullakin on huomenna 7-vuotis syntymäpäivä. Kodi, älä vittu. Diiseli. Diiseli on masentunut. No hei. Mitä mies? Täällä on nartut juoksuilla. Doriksella on tärpit, Iirillä on tärpit, Diorilla ei ehkä ihan vielä tärpit. Mun mielestä Desillekin on juoksut. Kaikki on juoksuilla, niin tää on kaikki aivan sekaisin. Diorillakin vihdoin alkoi juoksu, kun mä ajattelin, että mun pentu on rikki, kun sillä ei ala juoksut, mutta... Mä tein mun kotaan tommosen kämppäkamarikyltin. Mä astin huomiseksi krystallikriimin synttäreille tämmösiä. Ja sit mä ostin tämmösiä. Ja sit mä teen meille chicken. Ja uusi potui. Ja sit mulla on jääkaapis vielä itse asiassa sieniä. Mä oon eilen jo pilkkoon näin, kun me mentiin eilen tehdä, mut sit me ei tehtykään. Okei, sit se ärsyttävin osuus, eli perunoiden peseminen. Siis oikeesti kuka tykkää pestä perunoita? Okei, sit mun on tämmönen yksi projekti menossa, mistä mä kerron teille syyskuussa. Ja mä oon tosi innoissani siitä. Mä oon miettinyt sitä varmaan siis ihan superkauan ja nyt vihdoinkin tää asia on niin kuin konkreettisesti menossa eteenpäin. Ja joo, mä en paljasta sitä vielä teille, mutta pysykää kuulolla. Mä aion kyllä kertoa siitä. Sitten hei, me just on laittanut tonne painotalolle Koskenkorvalle, mistä mä oon tilannut aikaisemmin noita dieselpipoja. Happy Huskies pipoja ja lippiksiä. Semmosia paksumpia pipoja, mä voin laittaa tähän nyt vaikka kuvan siitä. Ja sit lippiksi, niin olisi tulos myyntiin mahdollisimman pian. Mutta mä en osaa vielä tarkkaa aikaa sanoa, koska niitä ei ollut siellä varastossa. Niin mä en tiedä kauan niissä menee, että niitä tulee. Että saa hetken odotella. Mutta jos joku on kiinnostunut semmosesta, niin tulossa on. Ja ne on ne pipot ja lippikset tehty kierrätetystä materiaalista. Eli on vastuullisia luontoa säästäviä tuotteita. Mitä kulta tekee? Oliko ne käyttökelpoisia? Mä oon kyllä jotenkin aivan yli-iloinen tästä meidän kodista, kun tää alkaa pikkuhiljaa niinku valmistumaan tässä ulkona kaikki nämä asiat. Ja onhan tää nyt ihana, me ollaan tälläkin aamuna Mikon kanssa käyty uimassa. Ole hyvä, Tsenä. Ole hyvä, Siiri. Ole hyvä, Doris. Ole hyvä, Dior. Ole hyvä, Daisy. Ole hyvä, Karamelli. Ole hyvä, Crystal. Ole hyvä, Cream. Ole hyvä, Cody. Ole hyvä, Diesel. Ole hyvä, Diva. Tältä näyttää meidän gourmet-ruoka ja toi on voita. Onko se siivoajamies? Nice! Jotenkin vapauttavaa päästä noista roskista eroon siis. Kaikki on tämmöistä rakennusjätettä ja mitä meillä on ollut siinä kotona.
voin sanoa, että tämmöisenä arktisena eläimenä, niin täällä helteessä tehdään näitä pihahommia, niin ehkä vähän kuuma. Ootteks maistanut tämmöstä? Ootko sä maistanut? No, ihana. Ihana pusu. Nyt lähdetään ruokkiin koiria ja kattokaa minkälaiset koirien ruokintakengät. Mä laitan jättisuuret krok. Tadaa! Mun uusi koirahuone. Meidän autotallin tää toinen tila. Vesipistettä vielä odottelemme, mutta muuten tää alkaa olla pian valmis. Täällä on koirien pakastin, missä mulla on vähän lihaa ja Mikko oli tuonut tänne kalaa. Ja sitten on valjaat, kaikki tommoset tavarat tos, kevyt häkit, metallihäkit. Ja sitten täällä on kaikki, siinä on kaulopannat, lisäravinteet, turboföni, tuolla on talvivarusteita, lääkkeet, kynsisakset ja muut tommoset. Kisarikihanuus ja sitten koirien ruuat tässä. Ja tohon tosiaan tulee vesipiste autotallin puoli on sitten tuolla. Että aikas jees kyllä tää homma täällä. Nyt mä laitan koirille valmiiksi ruokki pois. Mä oon tehnyt nykyään silleen, että mä laitan, mun koko ajan muuttuu tää, että miten mä vien sen ruuan tonne koiratarhalle. Mut siis mä laitan valmiiksi näihin kippoihin. No mä näytän. Elikkä siis tää mulla on esitys tää. Niin, diva. Diva on tuolla eri tarkoittaa. Siiri, Crystal. Mulla on semmonen Loru. Diva, Siiri, Crystal, Cream, Sena, Cody, Diesel, Daisy, Doris, Caramel ja Dior. Niin sit siinä järjestyksessä mä laitan nää kipot. Niin sit mä tiedän mikä kippo on kenenkin. Hei vaan teille. Okei, Diva, Siiri, Crystal, Cream, Sena, Cody, Diesel, Daisy, Doris, Caramel, Laiheliini, vielä Dior. Diva! Hei! Ole hyvä! Diva on vähän hidas aina syttymään tälle ruoalle. Sä aina tuijottaa sitä 5 minuuttia, sit se alkaa syömään. Kauhean meteli tuolla koiriksella. Ja... Sitten annan kastelukannan toiseen käteen, missä on vettä ja ruokakipot toiseen käteen. Niin nähdään koiratarhalla. Jenna. Hap, Diesel. Istu. Istu, Diesel. Istu. Diesel, istu. Ole hyvä. Hei, pikku Doris. Hei, pikku Doris. Hei, pikku Doris. No hei. Äiti on rakas Doris, tyttöni. Äitin takas todistuttelen. Omaan kämppään. Diesel. Omaan kämppään. Omaan kämppään sä tiedät, Dieseli. Onko vähän ei voinut vastustaa kiusausta, kun Doriksella on juoksut vai? Pitikö mennä siihen haistelemaan? Häh? Pitikö mennä? Häh? Mistä karamel tuli? Senä Maria muutti tuohon nyt. Se, saat olla Diorin kaverina hetken aikaa. Lähdemme kalastamaan. Tänään oli tarkoitus tulla vähän aikaisemmin pois. Kello on nyt 6. 12 kulma viimeistään. Lähdetään käydä nyt ensin. Onks toi ötökkä tällä puolella? Oikeesti. Oliks sekin muun mielestä? Oltiin. Vaihdoit äsken. Enkö mä otin sen ensin itselleni? No. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Joella ollaan. Mulla on täällä tämmönen, minkä mä sain eilen täällä rannalla. Saa nähdä, tuleeko tänään kalaa. Toivottavasti tulee. Ja hei, jos te mietitte, että mistä mulla on tämmönen Happy Huskies panta on, niin tää on semmonen Happy Huskies puffihuivi. Ja mulla on näitä myynnissä. Kato, mulla on ihan punaiset posket. Mikko opettaa mulle kalastuksen alkeita. Ei lennä, nyt tuulee. Tuo on Tauno, kun se menee tuonne veteen. Vedäksä siihen haaviin suoraan niitä kaloja?
Joo, niin se vaan meni tänäänkin sitten yötöiksi. Kello on 1:01, eli 1:01. Ollaan lähdössä kotiin. Mikko sai kalan. Onko sä onnellinen? Joo. Mä lopetan tän videovlogin tähän. Elikkä kiitos ihan super paljon, että katsoitte videon. Paina peukkua ylös, jos sä haluat jatkoskin multa videoita. Olen tosi kiitollinen kaikista peukuista. Kiitos, että katsoit. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Joten siihen asti, moikka!